Tervetuloa katsomaan uutta videota. Ja tänään me piirretään. Mä tulen kohta. Piip, piip, piu. Okei, nyt siis piirretään, kuten näette, paperia, kyniä. Mä piirrän nyt harmaalla. Meillä on kanannut mustat, joten mä piirrän harmaalla. Mutta sä voit piirtää mustalla. Mä menen nyt tuonne. Noin. Ja sitten piirretään. Okei. Mä piirrän vähän se yllätyksiä. Ja niin. Minä pidän tällä kädellä kameraa. Mutta mä otan noin. Sitä aletaan piirtää. Minkä piirtäisin eka? Celestian. Mä siksi laitan tämän toistepäin. Noin. Okei siis. Noin. En ehkä Celestia tai en ole varma. Mutta piirrän jonkun. Mä teen omilla väreillä, mitkä olen valkannut. Ei ehkä Celestia, en ole varma. Noi pienet värit, niin jos tarvitaan jotain yksityiskohtia tai semmoista, niin sitten mutta näillä väritetään ihan se. Ei ollutkaan yllätys. Mä unohdin, että se oli yllätys. Mutta ei se mitään. Hei muista, jos et ole tilannut ja et halua missään videoita, niin tilaa. Ihmeessä. Mä laitan sen vielä tonne alle. Noin. Niin. Noin. Nyt tää pää kohta on valmis. Ja nytten kaulaa. Laitanko vielä luomivärit? No laitan sitten. Näyttää kivalta mun mielestä. Mutta ei ehkä tehdä muuta. Okei.
viime video oli Among Us. Ja sen viime video oli se, mitä kissat tekee yleensä. Video 1. Se on siis jo video 1. Niin, jos te haluatte lisää, niin laittakaa siihen videoon yläpeukkuja. Hup, unohdin sen noin hiukset vielä. Okei. Siis täältä aloitetaan. Noin. Ja noin. Tämähän oli helppo kohta. Näin. Nyt siis vielä oho, tossa tuli vähän se paksu. No ei kai se haittaa. Onhan tää muutenkin jo. Ja myös olen tainnut kysyä joissain, niin miten saa kommentit. Mä haluaisin tietää, koska sitten voit sitten kommentoida. Vaikka mikä olisi seuraava video tai pelaisinko tai jotain. Noin. Nyt tämän pitäisi olla valmis, mutta tämä söpöysmerkki. Mikäs se voisi olla? Nyt mä tiedän. Aikaa. Okei, mä unohdin sen, odottakaa hetki. Okei, siis nyt tajusin. Kuu, mutta se ei ole lunan kuu. Ja siis se näyttää, kaikki näyttää väärinpäin jotenkin, koska tämä kun kuvaa, ehkä, mutta oikeasti se on, sitä katsoo vasempaan, mutta ehkä teillä näkyy oikean, en ole varma. Te saatte päättää minkälaisen söpöysmerkin. Noin. Ja nyt väritetään. Ja kun mä olen värittänyt sen, sitten tulee esiin. Sitten tulee värikäskynä. Jompikumpi näistä. Että tämä tulee tähän. Tälleen niinku. Ja sitten, mutta ensin. Onko hieno? Siinä on mun mielestä vähän sen, että toi silmän väri voi pelottavalta, mutta muuten se on ihan hyvä. Myös tässä voi puvustella. Mä teen myös näistä kaikista, mitä olen piirtänyt,
niin animaation. Ja myös voi tehdä semmosia vaatteita vaikka sillä. Mä en tehnyt siksi täällä kenkiä, koska mä en tehdä vaatteita sille. Näytän animaation sitten. Ja yhden animaation. Niillä kaikilla. Mutta nyt laitetaan tämä sivuun. Noin. Ja sitten seuraava paperi. Jos nyt piirtäisin. No pallon, jossa on varjo. Se on aika helppo tehdä. En ehkä tee pallon, jossa on varjo, koska ei ole liivinä tällä. Hetkonen. Vaikkakin on ehkä ollut, niin ei se haittaa. Mä tykkään myös, että tää on vielä tuossa. Mä tein sen liikynällä sen varjon. Oota. Täällä oli liikynä. Joten teen sen pallon, jossa on varjo. Okei. Eli ensin. Noin. Piirrän ympyrän. Noin. Noin. Nyt on aika kiva. Ja sitten vielä sydän vaikka. Tää näyttää aika oudolta, mutta kun tulee varjo, niin se näyttää kivalta. Okei, siis. Ei näytä kovin varjomaiselta, mutta wow. Mutta kohta. Mielestäni tää kaipaa jotain. Tuo. Tuo oli juuri hyvä kohta. Wow. Noin, toi onkin ihan kivan näköinen. Okei, toi näyttää hienolta. Mutta nyt väritetään. Noin, mä lisäsin vähän sitä varjoa, sitä liikynästä. Mutta en ole varma, mä ehkä tarvitsen tätä, mutta mä laitan sen nyt pois. Noin. Nyt laitan tämä. Tämäkin tulee animaatioon. Okei, mitä sitten? Nyt laitetaan vaikka pysty suoraan. Ehkä mä tiedän.
Okei, siis piirretään. Piirretään vaikka joku Equestria Girls, jos mä osaan. Toivottavasti mä osaan. Pakvalta tuli video. Juuri kun mä teen tätä videota. Heti kun oon tehnyt tämän videon, mä menen katsoa sen videon. Tämä on mun omanlainen tekemä Equestria Girls. Mutta se tulee ihan kivan näköinen. Mä jätän tän suun, koska mä tein sen pinkillä. Se on vaikka tullut unicorniksi tai yksisauriseksi. Jos te osaatte tehdä paremman, niin laittakaa sen tähän yläpeukku, koska haluan tietää, mutta mun mielestä te osaatte paljon parempia kuin minä. Tämä on mun eka kerta, kun mä yritän. Tuo piste oli vahinko. Siis tuo piste oli vahinko. Mutta kyllä sillä voi olla luomi. Piirränkö mä sormia? Teen nukkekädet. Ehkä se on nukke. Equestria Girls. Se on nukke vaikka, joka herää henkiin. Tuossakin taisi olla luomit. Se tuli vahingossa. Mä yritin tehdä. Okei. Wow. Noin. Tähän tuli sepemmäksi. Tää oli jo sepä, mutta tää on aika sepän näköinen. Mäkin ehkä laitan tälle sitten vaan. Mutta en haluaisi, että hän on niin kuin tiedätte. Mutta joten mä laitan hänelle vaan semmoisen. Mä laitan päälle toisen sitten. Okei. Ja nyt väritykseen. Eiköhän. Oota, mä tarkistan. On. Oh. Noin. Ja tää on viimeinen piirustus. Nämä 2, niin on ne varusteet. Okei. Sitten teen ne animaatiot. Tai siis seuraavalla videolla. Se tulee tänään, mä lupaan. Mun on pakko mennä syömään, mutta nähdään kohta. Moikka!